Nyt on tullut aika esitellä paikka, jossa voi laukoa totuuksia tuomareista, omasta laulutaidostaan, väärinkäsityksistä tai vaikka omasta elämästään. Tämän paikan nimi on X. Kauheinta oli kuulla, että laulu ei kuulemma ole mun juttu. Se on niin, mistä kukin tykkää. Kuvittelin itse, että olisi ollut mahdollisuuksia. Niin se, että ei ole laulaja tuolla tuomaristossa, niin se on mun mielestä vähän outoa, että pitäisi ehkä olla, osaa vähän paremmin arvostella. Onneksi on itsellä niin paljon kaikkea muutakin tärkeää elämässä. Tosi hyvin osaan laulaa, että monet on ylistänyt sitä, että se on ollut tosi kaunis biisi, kun olen soittanut sen kaverin kanssa. Aloitin ihan liian korkealta. On muitakin kanavia pitkin, missä voi päästä etenemään urallansa, jos haluaa laulajaksi. Mutta minulla on mies, aviomies, josta en kyllä luovu, ellei meille sitten tule jostain syystä avioeroa.